Tervetuloa takaisin joukkoomme lyöttäytyy historian professori Laura Kolbe. Saadaan vähän tällaista niin kuin akateemishistoriallista painoarvoa tämän kirjallisen vapaan ilmaisun tai kirjallisen vapauden päälle, joka on loistava yhdistelmä. Ja Mike Pohjolan teos 1827, jolloin Turku paloi, on siis trilleri, dekkari, herkullisia salaliittoteorioita, herkullisia henkilöhahmoja sisältävä kirja. Laura Kolbe, tervetuloa. Kiitos. Turun palo romaaninahan on aika kiehtova konsepti, vai mitä? Turun palo romaanina ylipäätänsä, jos vedetään vähän laajempia kaaria Euroopan historiaan ja kaupunkihistoriaan, niin tämmöiset kaupunkikatastrofit. Meillähän on Rooman palosta lähtien. Lontoon 666. Juuri vietetään muuten Lontoon palon 350-vuotisjuhlia tässä juuri syyskuun alkupuolella. Ja on monenlaisia, maanjäristys Lissabonissa 1755, on erilaisia tulvia, sotia, katastrofeja ja niin edelleen. Ja näähän on tietysti traagisuudessaan tavattoman kiinnostavia, koska silloin jokin muuttuu. Me saadaan selvä aikakausi, vuosi, tapahtuma, päivä ja mitä tapahtuu, kun kaupunki elpyy. Ja tämähän on se mahdollisuuksien maailma, joka Turun kohdalla ja jonkun Rooman kohdalla kun mahdollisti kaupungin uudelleen rakentamisen. Paljon vanhaa meni, paljon uutta ja hienoa saatiin tilalle. Ja tämmöiseen tragediaan kuin paloon, Turun paloon, niin siihen tihentyy paljon semmoista kollektiivista muistamista. Ja se on kiehtovaa. Ja nämä kaksi nyt tärkeää seikkaa tässä ennen kaikkea se, että mitkä olivat Turun palon seuraukset Suomelle. Vähän haastettiin siitä, että me ehkä ei istuttaisi Helsingissä akateemisen kirjakaupan lavalla puhumassa tästä asiasta, jos Turku ei olisi palannut. Lähdetään ensin siitä. Laura Kolbe, oletko samaa mieltä? No, tämä on tätä niin sanottua historian spekulaatiota, että me emme tiedä mitä olisi tapahtunut. Mutta todennäköistä on, koska valtakunnan painopiste ja keisarillinen politiikan painopiste oli Pietarissa, niin Helsingin painoarvo olisi kasvanut tavalla tai toisella. Se, mitä tapahtui, ja sehän tapahtui jo ennen Turun paloa, oli tämä Helsingin korottaminen pääkaupungiksi, ennen kaikkea hallintopääkaupungiksi ja keisarillisen ja valtiollisen edustavuuden tapahtumatilaksi. Helsinki olisi todennäköisesti kehittynyt. Koska se oli jo pääkaupunki. Koska se oli jo pääkaupunki, kyllä. Yliopiston siirto, sitäkin oli valmisteltu, ei tullut ihan lonkalta, mutta totta kai palo antoi sille erityistä dramatiikkaa. Ja tärkeintä oli, että Turun yhteys Tukholmaan, sehän oli tämä Turun lifeline 1700-1800-luvun alussa. Kun se katkesi, oli vaikea sanoa, että millä tavalla Turku olisi hyötynyt tästä uudesta hieman perifeerisestä asemastaan suhteessa pääkaupunkiin Pietariin. Saanko mä kysyä kanssa? Mun ajatus on tässä kirjassa ollut se, että se oli toki niin kuin Venäjän hallinnolla oli tämmöinen niin kuin liike korottaa Helsinkiä, mutta olen väittänyt, että että sillä oli vastavoima Turussa, joka sitten niin kuin tuhoutui tämän palon myötä, mutta se vastavoimahan olisi voinut estää se liikkeen. Toki mahdollisesti. Siis se, mikä millä lailla Turku ja Helsinki eroaa toisistaan edelleenkin tänään näkyy, että Turussa oli ja on vahva porvaristo, siis vahva tämmöinen kaupunkien ymmärrystä ja identiteettiä ajava säätö. Aito vanha keskiaikainen kaupunki Suomen olosuhteissa. Kyllä, juuri näin. Ja tämä Turun porvaristo sittemmin, sehän on saanut merkittäviä asioita aikaan. Se perusti kaksi yliopistoa kaupunkiin, tosin 100 vuotta myöhemmin. Ja sen monenlainen taloudellinen ja teollinen toimeliaisuus on ollut Turun hyvinvoinnin ja rakentumisen takana. Eli voidaan myös ajatella, että okei, se hallintoväki siirtyi tänne Helsinkiin, ja Helsinki on vähän tämmöinen keisarillinen kaupunki, valtiollinen kaupunki, niin Turussa kuitenkin tämä vahva porvaristo rakensi ja tuotti aika omaperäistä kaupunkikulttuuria. Lasketko myös silloisen Turun Akatemian opiskelijat ja opettajat porvaristoon tässä? No en laske, ei. Käytä sanaa ylioppilaat, ei kyllä. Siis meillä on sitten tämmöinen käsite, joka tuli leimaamaan Helsingin henkeä, eli tämä sivistyneistö tai lukeneisto. Ja se sai uuden roolin Helsingissä, koska yliopisto sijaitsi valtiollisia instituutioita vastapäätä. Ja tämä antoi ylioppilaspolitiikalle erittäin voimakkaan valtiollisuutta rakentavan merkityksen. Ja tämä ehkä ei olisi toteutunut Turussa, joka olisi lähempänä tämmöistä Uppsalan mallia, eli kaukana pääkaupungista, vähän tämmöistä student-romantiikkaa siellä ja täällä, snapseja ja lauluja, ja vähemmän politiikkaa. Et yliopisto Helsingissä toi
voimakkaan poliittisen painotuksen koko yliopistoinstituutio. Olihan se Turun akatemia oli voimakkaan poliittinen, ei vain valtiomyönteinen, vaan nimenomaan tämmöinen tasavaltamyönteinen. Kyllä, mitä suurimmassa määrin nämä aatteet ja virtaukset, joita Euroopassa Ranskan vallankumouksen jälkeen koettiin, niin kyllähän Turun ja Turun akatemian professorit ja ylioppilaat olivat niitä vastaanottamassa Suomeen. Ja hei, nyt mennään siihen ydinkysymykseen nimenomaan, että kun näitä poliittisia virtauksia siellä myös oli alla, niin minkä takia Turku paloi? Mitä historiankirjoitus nyt oikeasti virallisesti sanoo? Niin onko sijaa spekulaatioille, onko sijaa siis näille salaliittoteorioille oikeasti? No siis totta kai, niin kuin totesin, niin tämmöinen historian raamatapahtuma, niin sehän on niin kuin jouheva maaperä kaikenlaiselle pohdinnalle. Ja pitää ja tulee analysoida ja kirjoittaa hyviä kirjoja, jotka käynnistää meitä pohtimaan niin kuin niitä keskeisiä teemoja, jotka historialliseen kehitykseen vaikuttaa. Eli että tämmöisen palon jälkeinen spekulaatio, sehän kestää sit pari vuosikymmentä, ehkä 100 vuotta ennen kuin alamme nähdä sen todelliset vaikutukset. Eli tässä vaiheessa kenttä on avoin ja hyvä, että keskustellaan ja hienoa, että saadaan aikaan kuten kaupunkihistoriallisen merkittävyyden esinnosto. Hyvä, katsotaan, otetaan tähän Suomen Dan Brown, Suomen Da Vinci-koodi ulottuvuuteen vähän lisää apua. Reetta saa esittää Kallion lukiolaisilta ainakin nyt yhden kysymyksen tähän alkuun. Pitäisikö sun mielestä historiallista kaunokirjallisuutta, esimerkiksi joku Tuntematon sotilas tai joku muu tällainen, niin hyödyntää historian opetuksessa kouluissa? Kumpikin voisi lyhyesti vastata. Niin. No, mun mielestä pitäisi. Se voi esittää tosi paljon kysymyksiä, joita voidaan yhdessä pohtia ja voidaan löytää vastauksia. Et esimerkiksi Mika Valtarin romaanit tarjoaa tosi paljon tämmöisiä, oliko tämmöistäkin silloin elämyksiä, johon olisi tosi kiinnostavaa saada semmoinen tietokirja siihen viereen, että aha, tätä se tarkoittaa. Kyllä. Ja otan lyhyesti, Laura, voisiko, jos käsitellään historian tunnilla Turun paloa, niin voisiko tämä kirja olla myös mukana opetusmielessä? Ilman muuta, koska mehän käytämme historiaa tänään antamaan vastauksia kysymyksiin, jotka meitä askarruttavat juuri nyt. Ja kaikki historiallinen aineisto on tässä prosessissa tosi tärkeää. Et ilman muuta, lukekaa vaikka Asterixia. Ja se antaa lisää uusia ulottuvuuksia ja perspektiiviä ja tulkintaa, kyllä. Juuri näin. Minä voi olla, että minäkin kiinnostun historiasta itse asiassa, tai yksi iso osa tekijä varmaan oli Asterix. Reetta, toinen kysymys. Voisiko kirjallisuudesta näiden fanfiction ja roolipelien kautta tulla myöskin interaktiivista? No, jos mä saan vastata tähän, niin kyllä voisi. Ja meillä on jonkun verran interaktiivista kirjallisuutta sekä tällaista ikään kuin digitaalisessa muodossa ja sitten tämmöistä ihan paperille painettua, missä lukija valitsee oman polkunsa. Ja multakin ilmestyy Suomen historian sijoittuva tämmöinen ensi vuonna Katajainen kansa. Ja mikä varmaan samalla tavalla, jos katsoo historian tutkijan näkökulmasta, niin samalla tavalla lisää ymmärrystä. Kyllä. Auttaa oppimaan historiaa. Ja nimenomaan tämä oman itsensä suhteuttaminen johonkin suurempaan. Että sehän on tosi olennaista kaikissa opetuksessa, esimerkiksi muistaminen. Me tuodaan omat ajatukset, oman perheen historia, oma lähihistoria osaksi jotakin tämmöistä suurempaa tapahtumaa. Ja siinä romaanit, kirjat, pelit, mikä tahansa voi toimia alustana, joka tekee tämän kaltaista mietintää. Hei, kiitoksia. Erinomainen lopetus tälle kirja-aamulle täällä Akateemisessa kirjakaupassa Helsingin keskustassa. Laura Kolbe ja Mike Pohjola, tässä päästiin vähän nyt, niin kuin, ei nyt poltettu Turkua uudestaan, mutta vähän käsiteltiin, että mitä siinä tapahtui. Kannattaa lukea romaani, tämä avaa uusia ulottuvuuksia. Eli tähän loppuu tämä kirja-aamu täällä. Heiluttakaa vielä niitä tulitikkurasioita, ethän polta Turkua. Palomaisia eleitä. Ethän polta Turkua. Ja huomenta Suomi sitten normaalisti taas huomenna. Täältä meidän puolestamme kiitos.